Dodi, tänään ollaan LKP:ssä, eli pomppimista olisi taas tiedossa. Kylmä on ja tuulee ihan pirusti, että katsotaan lähdetäänkö häntäkoipien välissä saman tien kotiin, kun on ekat pomput tehty, mutta käydään tsekkaamassa. Dodi, tänään on myös ekaa kertaa testissä tää leukakiinnitys tälle DJI-kameralle. Katsotaan kuinka pahasti mä osoitan sen johonkin aivan väärään suuntaan. Joo. Sieltä tulee meikäläisen klapyletka. Ei kyllä mitään havaintoa, että mihin suuntaan tää pitäisi osoittaa tästä leuasta. Koska se. Koita tuijottaa pelkkää eturengasta. Niin, kyllä, tälleen näin ja sit vaan niinku close-upia yläputkesta. Mitä miettii elämän tarkoitus? Woo! That's nice. Siis sä et tietää, että on... Ei, se pitäisi ihan vaan, ja sen takia mä pelkään tästä kun lähdetään porukalla, että se poimii väärän tyypin tai jotain. Choose me, my child. Cycling follow. Vertical. 3, 2, 1. Piti seuraa johtajaa. Älä lähde muotia. Sit mennään. Kato, perässä se tuli. Joo, viime kaudella en tainnut tehdä ollenkaan jaksoja Leatin vaatteesta, koska oikeasti suunnilleen ainoa mikä muuttui oli värit. Nyt on jo ennen kuin kesäkamat on saapunut, niin kiinnostavaa uutta, joten pistetään lyhyt esittely. Vedenpitävät housut meni uusiksi. Ne sanoo, että tää ei ole kevlaria, tai siis ne kutsuu sitä jollain omalla trademark-jutullansa, mutta kalvohousujen huonoin puoli on se, että ne saa helposti puhkia, ja sitten ne ei ole enää kovin kätevät sadekelin vaatteet, niin täällä on polvet suojattu, sisätaipeet suojattu ja perse suojattu, eli ne paikat, jotka yleensä kuluu tai muuten menee puhki. Sivutaskuun on laitettu tämmönen neopreenisuoja, mihin menee just kännykkä, joka tarjoaa vähän sille suojaa, jos tykkää kaatua kyljellensä. Ja lahkeisiin tuli vetoketjut, niin jos esimerkiksi käyttää pidempiä kenkiä, niin helpompi saada ne paikalleen sinne. Eli paljon kaikkia hyviä pieniä parannuksia noihin. Ja sitten niillä tuli ensimmäistä kertaa niin kuin oikea talvitakki, eli toppa, ohut toppa, koko vaate. Mä sanoisin, että äkkituntumalta niin just sopiva, koska sä et halua paksua toppatakkiä, kun sä käyt hikoilemassa. Ne hehkuttaa, että tää hengittää. Tää ei ole täysin vedenpitävä, eli tää on vaan niin kuin DVR-käsitelty, roiskesuojattu, mutta se on todennäköisesti just hyvä, koska kalvot ja kova hikoileminen niin ei myöskään toimi hyvin. Ne pitää sitten kosteuden sisällä ja sitten sulla on todella märkää. Niin kerroksilla voisit säätää kuinka kylmä tai lämmin haluaa olla. Esimerkiksi nyt tämmönen märkä, mutta kuitenkin ihan reilusti plussan puolella keli, niin mulla ei paljon mitään muuta kuin suojat täällä alla, mutta sinne on helppo vetää teknistä kerrastoa sitten väliin. Mitähän mä unohdin? Ai niin, näissä on isot tuuletusaukot näissä vedenpitävissä, mikä on sitten, kun pääsee kunnolla hikoilemaan jollain siirtymillä, niin hyvä plussa. Sellaista uutta. Mennään ajaa. Rear. Cycling follow. 3, 2, 1.
Tuntuu älyttömältä, että melkein taskuun mahtuvassa dronessa on tarpeeksi tekoälyä seurata näin sujuvasti pyöräilijän perässä. Neo 2 on erillinen Cycling Follow-moodi pyöräilijän seuraamiseen. Sen lisäksi olisin voinut kertoa sille, millä etäisyydellä ja korkeudella haluan sen minua seuraavan. Näitä säätöjä en vielä testannut, tässä se pyrkii pysymään niin lähellä minua kuin mahdollista. No niin, vähän välipalaa. Vauhtikarkkeja. Tällä kertaa vähän kofeiinilla höystettynä. Alright. Otot. Se on sit vaan niinku snadisti pidempi. Eli tavallaan niinku mennään siitä mistä A-linja menis. Mut siinä kohtaa missä on... Mikä haju, mikä on A-linja? Mikä on api? No okei, toi missä on lippu, mistä se lippulinja on saanut nimensä. Joo, niin sen yli menee 2 reittiä. A-linja oikealta ja lippulinja vasemmalta. Lippu on se, missä mä tein stuntitasku. Niin aloitetaan A-linjalta ja hypätäänkin ristiin sinne lippulinjan loppuun. Mä voin rullailla perään. Rullaa perään. Se on vaan pieni linjanvaihto. Mut kun siinä helposti rupeaa käymään silleen, että sen lippulinjan hypyn siihen joutuu jarruttaa, ettei se lennä komeasti yli. Niin toi tuo pikkusen semmoista lisämatkaa siihen, että toimii aika hyvin. Semmoset ajelut tällä kertaa. Keli oli parempi kuin oletimme parkkipaikalla. Hypyille ei oikeastaan tullut ollenkaan. Tässä kohtaa varmaan ihan turvallisesti toivottaa hyvät joulut ja uudet vuodet ja me nähdään taas ensi vuoden puolella. Moikka!